Hyvät naiset ja herrat, Nukketeatteri Niru Naru esittää näytelmän Tuulan viemä. Ladies and gentlemen, the legendary puppet theater Niru Naru presents Gone with the Tuula. Pitkä ura kirjastossa, sitten kulttuuriin ja virastotalolle. Työt vain lisääntyivät ja päivät pitenivät. Valo paloi pantin 3. kerroksessa harva se ilta. Pitkään, pitkään. Ja lopuksi aina tämä tilanne. Oho, mites täällä on? Ne on niin kapeet jotenkin nää virastotalon oviaukot. Ei näistä meinaa millään. Kato, nyt täytyy lähteä lempäällä. Oho! Täällä onkin piha jo tyhjä. On kaikki muut lähtenyt. No ei, se on nyt hyvä aika. Mulla on enää hukassa puhelin, laturi, rahapussi, muistipikku ja silmälasit. Saavat Annukka ja Iina sitten aamulla soitella, jos en oo löytänyt niitä mistään. Taisi olla kyllä kotona oma Timekon, kun tulee aina haalittua vähän näitä papereita mukaan. Kattos, täällä onkin liukasta. Millä mä tonne autolle pääsen? Mä oon ruvennut vanhemmiten jotenkin pelkään tota kaatumistakin ihan toisella tavalla. Jaa, mut kuulkaa. Näillähän tää meneekin hyvin. Jos mä lasken nää kassit maahan, niin tämähän turvaa erinomaisesti tätä matkantekoa. Täytyy kaikille nuoremmillekin suositella, että paljon vaan töitä kotiin